Meikän tuli nyt just tähän Vallilaan. Eli mä oon hakemassa noita autoteippejä tuolta Klopper Helsingistä. Sitten saadaan siihen reissuautoonkin jotain teippauksia. Niin. No, mä lähden nyt hakemaan niitä. En mä tiedä. Jees, eli tänään taas jatkuu valmistelut tätä reissua varten ja nyt ollaan pesemässä tätä törkystä autoa. Niin kuin näette siellä. Ai että minkä näköiset penkit. Tossa on tässä on, Blacktopin lohkon ruostemömmät, mitä siellä oli sisään. Käy pesastaan nää nopeasti, että siellä kehtaa paljalla perseellä sitten matkustaa. Koska me ollaan alasti koko reissu. Jep, laitan vähän tätä liuotin tuohon noin. Hyvä. Eri parin kaijat. Tää on mennyt aika vähän paskalta, mutta kyllä se siitä lähtee aika nopeasti. Näin. Ja sitten kun laittaa tuota tuolla painehuuhtelulaitteella, niin hyvä siitä tulee. Tulee. Mä en jää muuten viime videosta kuvaa, mutta mä sanon vaan sen, että Janne sillä puukkosahalla leikkasi noi hyvät reijät ja sitten meillä oli kaksi noita Ground Zeron kaiuttimia. Mut sitten toinen niistä oli ihan paskana, laitettiin tämmönen herkku tänne, joka ei edes istu. Se on kyllä ehkä parempikin, jos noin eri pari, että kuuluu tähän, sopii vähän paremmin tähän tyyliin. Niin sopii ehdottomasti. Ja sitten tonne tehtiin Leksen kanssa tosi törkeän näköiset, noin röökisytytin meistä tonne. Sikaflexattiin, kun eihän me ymmärretty, satana, että ne olisi voinut laittaa sinne paremminkin. Mutta, tai itse asiassa nyt kun mä mietin, niin ei tota parempaa semmoista ole tehtykään ikinä. Mutta siellä ne komistelee. Nyt voi ladata älylaitteita. Niin. Näin. Olisi siihen voinut laittaa toki semmoset niinku USB-portit, mutta kyllä vanhalla röökisyttimellä mennään vielä. Ne oli Jannen kaapista löytyi ja näin päin pois. Ja johtoakin oli auton kyydissä. Näin. Kato, siinä on kuin kusitahra. Se on. Mulla oli yksi. Mä taidan tietää, kenen kusitahra se on. Paskat housu. Yes, pitää. No joo. Tää nyt. Mitä vittu tässä on? Saatana, eikö se ei ole letku kiinni, kato perkele. No sehän siinä olikin sitten. Niin. No niin, lähti pörnöttää uskomattomasti. Heitetään vähän tota pesuainettakin tonne. Nyt on persen märkänä. No, niin no. Mutta sille, kato kun tulee hyvä tuoksu, haista. Haisee ihanalle. Haisee ihanalle. Aivan mahtava tuoksu. Haisee kyllä vähän mustikka metsällä. Ai ai ai, mikä ihan. Kyllä, täällä kyllä kelpaa. Kyllä kelpaa, nyt te istuskella alas sitten täällä. Kyllä. Sitten kun täällä ajelee tuolla vaan, niin ajet on mukava.
Tuulen raikas viima nenässä. Ja... Jep, se on aivan ihanaa. Täällä me ollaan saatana ihan hiessä vittu. Jonkun latvialaisen tiepölyn keskeltä aivan paska. Tässä ei ole raitisilmasuoda nyt tässä autossa meinaa. Näin. Sen paskottuu vitun nopeasti, saat pölyä. No niin, ja sitten laitetaan tuo imuri. Hyi, vittu, kato. Aika puhattu siitä tulee. Ei. Noin pitää laittaa vähän enemmän. No niin, nyt me ollaan pesty auto sisältä, auto ulkoota. Sitten tämä mies tässä alkaa teippaamaan. Uskomattoman hienoja teippejä tähän. Ja katsotaan se. Ai sä laitat sen silleen, että siinä on sitä... Niin, että sieltä saa ilmakuvaa. Okei. Tästä se on vitun vaikee kyllä. No on kyllä, kun ei noin edes mene välttämättä ihan saman linjan. Mut se on varmaan niinku iCloud. Katsotaan vaan tästä. Kyllähän se näyttäis jotenkin siihen. On se. Alkaa olla aika vitun kolea tälleen iltasi. Siihenkö mä työnnän sen? Työnnä siihen. Sitten se meni ihan vinoon. Pitäisikö tätä vasent nurkkaa ihan vähän nostaa? Vasent? Niin. Tätä? Niin. Meenaat sä? Mun mielestä ihan snadisti. No. Vittu. Vittu antaa olla. Se on siihen. Mitä se on, saatana. Me ei olla mitään täydellisiä ihmisiä, niin ei oo tarrat. Tarratkin on mitä on. Se ei oikein vissii tarraa. Tuli vähän liikaa sumuteltua tota. Mitäs sumuttelet niin saatana ronskisti? Jep. Se on hyvä mittaa ihan saatanan tarkalleen se tohon ja sit sen jälkeen heilutella se siitä helvettiin. No niin, sit se on... Äijällä on kyllä työvaihe. Vittu, tästä ei kyllä tuu mitään vittu. No. Tuo on varmaan liian saippuasta toi vesi. No niin. Kans laittaa sitä nestet sinne ollenkaan. Pitut. Hyvä juttu se oli kyllä. No on se kyllä oikeesti. Sitten jos teipataan ihan kunnolla, niin... Sitten teipataan kunnolla! Antaa se nyt vähän aikaa siihen muuhin. No niin, laitetaan pilmi puolelle. Ykkösellä se siihen sujahti. Jep. Niin kuin aina. Ei paskaa. Niin, ei vittu, se on toi E on vähän huono. No mut pidä sitä siinä ja kyllä se siihen sitten poltetaan sytkärillä kiinni. Siinä se herkku makaa. Aika hienokin. Kyllä se on. Kyllä se on. On se. On se hyvän näköinen. On se hyvän näköinen tuote. On. Jes. On perkeleen hyvä. Oh. Niin me toi laitetaan toi snadi, ihan snadi. Jonnekin. Keksitään. Jes. Ja jes.